Miten voin olla ensi vuonna paras versio itsestäni? Hyvä kysymys, Mika. Se motivoi monia, varsinkin kun uusi vuosi on tulossa. Kyllä, toivo leijuu ilmassa, mutta myös paine. Joskus toive tuntuu raskaalta. Niin? Tänään puhumme siitä, miksi haluamme vuoden lopussa olla parempia seuraavana vuonna. Tuleeko toive itsekritiikistä vai itsestä huolehtimisesta? Muistan ensimmäisen uuden vuoden aattoni Turussa. Kirjoitin pitkän listan tavoitteita. 2 viikon kuluttua lista katosi. Tiedän tunteen. Ennen kirjoitin aina enemmän liikuntaa, vähemmän sokeria, joka päivä meditaatiota. Se kuulosti hyvältä, mutta tuntui rangaistukselta. Mielenkiintoista. Ongelma ei ole vain tavoitteessa, vaan myös tunteessa siihen. Oikein. Kysytään ensin, miksi haluamme muuttua? Ajattelemme ehkä liian huonosti itsestämme, vai etsimme kehitystä? Minulla kyse oli usein vertailusta. Näin ystäviä, jotka jo puhuivat ruotsia sujuvasti, ja ajattelin, minun täytyy oppia nopeammin. Ymmärrän. Vertailu voi kannustaa, mutta myös satuttaa. Minulle muutoshalu tuli enemmän merkityksen etsimisestä. Halusin tietää, kuka ole oikeasti. Se kuulostaa terveemmältä. Ehkä kuuntelijat voivat kysyä, tuleeko tavoitteeni rakkaudesta itseäni kohtaan vai pelosta? Hyvä oivallus. Toivo on vahvaa, kun se perustuu itsestä huolehtimiseen. Paine syntyy, jos ajattelemme, ettemme ole riittäviä. Pidän kasvikuvasta. Kasvi kasvaa, koska se saa valoa, ei siksi, että sitä moititaan. Kaunis kuva. Kysytään kuuntelijoilta. Mikä ravitsee teidän kasvia? Kiitos, lepo, oppiminen, yhteisö. Kirjoittakaa meille. Uskon, että tietoisuus on ensimmäinen askel. Ilman selkeyttä aloitamme väärällä energialla. Täysin totta. Tässä luvussa luomme pohjan. Haluamme ymmärtää, miksi toive syntyy. Vasta sitten voimme jatkaa. Hienoa. Tunnen jo keveyttä, koska tarkastelemme nyt motivaatiota, emme vain suunnitelmia. Siirrytään seuraavaan osaan ja kysytään, mitä paras versio oikeasti tarkoittaa. No niin, Anna, puhuimme motivaatiosta. Nyt mietin, mitä on paras versio? Hyvä kysymys. Monet kuvittelevat täydellisen kuvan. Ei virheitä, paljon menestystä, aina onnellinen. Kuulostaa hyvältä, mutta myös raskaalta. Niin, ihanne voi innostaa, mutta se voi myös luoda painetta. Muistan koulun arvosanat. 10 oli paras versio, mutta elämä ei ole koulu. Oikein. Aikuisten tavoitteita ei voi mitata yhtä selvästi. Onni, terveys ja ihmissuhteet ovat pehmeämpiä. Voimme siis sanoa, paras versio ei ole täydellinen, se on minulle sopiva. Kyllä. Sopiva arvoihini, energiaani ja elämäntilanteeseeni. Minun vaiheeni nyt, teen paljon töitä, opiskelen ruotsia lisää ja haluan aikaa ystäville. Kuulostaa realistiselta. Minun vaiheessani haluan enemmän rauhaa, kävelyjä ja syviä keskusteluja. Siitä näkee, paras versio on jokaiselle eri. Vertailu ei auta paljon. Totta. Monet tavoitteet syntyvät vertailusta. Some näyttää täydelliset kehot ja urat. Se houkuttaa. Kuulijamme tietävät sen. Selaa, tuntee itsensä pieneksi ja tekee valtavia suunnitelmia. Jos suunnitelmat syntyvät kateudesta, ne kestävät harvoin. Jos ne syntyvät rakkaudesta, ne kestävät pidempään. Käytetään kuvaa. Kuvittele sisäinen kompassi. Se näyttää suunnan, ei tarkkaa pistettä. Kaunista. Kompassi on arvomme. Ilo, oppiminen,
ystävällisyys, terveys, luovuus. Kuulijat, mitkä arvot teillä on? Kirjoittakaa meille siitä. Kun arvot ovat selkeät, paras versio voi pysyä joustavana. Joustava tarkoittaa, saan muuttaa. Tänään tarvitsen liikettä, huomenna tarvitsen lepoa, molemmat ovat ok. Se keventää. Minun ei tarvitse suorittaa joka päivä, saan valita. Paras versio on ehkä vain rehellisin versio. Olen aito, en täydellinen. Pidän siitä. Aitoutta voi harjoitella myös pienin askelin. Pienet askeleet tuntuvat usein vaatimattomilta. Silti ne rakentavat luottamusta itseen. Siksi meidän pitää kääntää kysymys. Kuinka voin luottaa itseeni uuden vuoden aikana? Huippukunnon sijaan paras ystävä. Ole itsesi paras ystävä. Kuuntele, ole kärsivällinen, tue. Rakastan tätä sanaleikkiä. Se vähentää painetta ja tuo lämpöä. Voimme siis sanoa, paras versio on ystävällisin, ei nopein. Totta. Se tiivistää tämän luvun hyvin. Seuraavassa osassa puhumme siitä, miten tunteet ohjaavat tavoitteitamme. Tunteiden aika vai mitä? Kun asetan tavoitteen, syntyy usein koko tunnesekoitus. Kyllä. Monet tuntevat ensin innostusta, sitten pelko epäonnistumisesta tulee nopeasti. Minulle tuttu tunne. Viime vuonna halusin juosta joka päivä. Viikolla 1 olin euforinen. Viikolla 2 tuli väsymys. Sitten tuli syyllisyys. Syyllisyys on raskasta. Monet luulevat sen motivoivan. Usein se vain jumittaa. Keho jännittyy, pää kapenee. Totta. Kun tunnen syyllisyyttä, juoksen vain vähemmän, en enempää. Mitkä tunteet auttavat sinua? Uteliaisuus, ilo, rauha. Eniten uteliaisuus. Kun olen utelias, kysyn, miltä juoksu tuntuu tänään? Uteliaisuus on pehmeä, ei kova. Se kutsuu, ei pakota. Moni kuulija tuntee ehkä pienen kyllä-tunteen vatsassa. Se on hyvä merkki. Toiset tuntevat ehkä surua. Sekin kuuluu mukaan. Ilman surulle tilaa uutta energiaa ei synny. Hyvä huomio. Tunteet ovat kuin sääennuste. Ne kertovat, onko reitti selkeä vai sumuinen. Ja kuten sade, tunne voi mennä ohi. Meidän ei tarvitse taistella jokaista tunnetta vastaan. Silti moni tukahduttaa pelkonsa. He sanovat, minun pitää vain olla vahvempi. Se toimii harvoin. Sillä pelko kasvaa varjossa. Parempi on antaa sille lempeä tila ja jatkaa eteenpäin. Teen joskus lyhyen hengitysharjoituksen. 3 syvää hengenvetoa, sitten kysyn. Mitä todella tunnen? Erittäin yksinkertaista, erittäin tehokasta. Keho puhuu hiljaa, kun kuuntelemme. Sama pätee Ruotsin aloittelijoille. Kun opiskelu stressaa, auttaa ensin tauko, sitten kielioppi. Hyvä esimerkki. Tunteet eivät sabotoi tavoitteita, ne vain näyttävät tarpeet. Tarvitsemme siis tunnetarkistuksia. Ehkä joka sunnuntai voi kysyä, mitkä tunteet ovat nyt vahvoja? Vastaus saa yllättää. Joskus se on ylpeys, joskus viha. Jokainen vastaus tuo selkeyttä. Kun selkeys on läsnä, voimme säätää tavoitteita. Ei luovuttaa, vaan mukauttaa. Täsmälleen, mukautuminen ei ole epäonnistumista, se on kypsyyttä. Kerron lyhyesti juoksustani. Helmikuussa oli kylmä, pelkäsin jäisiä teitä, siirryin siis kuntosalille. Täydellistä. Pelastit tavoitteen, koska kunnioitit tunnetta. Kuulijamme voivat tehdä samoin.
Ensin tuntea, sitten päättää. Ehkä pidätte heti pienen tauon ja tunnette hetken sisällänne. Ja seuraavassa luvussa puhumme, miksi pelkkä motivaatio ei riitä. Pysykää kuulolla, hengittäkää rauhassa, kuulemisiin pian. Tervetuloa takaisin. Nyt moni kysyy, jos olen motivoitunut, miksi en jatka? Koska motivaatio on kuin ilotulitus, kirkas, kova ja lyhyt. Hyvä vertaus. Muutos muistuttaa puutarhaa. Se tarvitsee vettä ja hoitoa joka päivä. Moni suunnitelee ilotulituksen, ei puutarhaa. He ostavat lenkkarit, mutta eivät rakenna tapaa. Aivan. Tapa on teko, joka vie vähän energiaa, koska se on automaattinen. Motivaatio on aloitusenergia. Tapa on kestoenergia. Ilman kestoenergiaa projekti pysähtyy. Miksi tavan luominen on niin vaikeata? Koska aivomme säästävät energiaa. Ne rakastavat tuttuja polkuja, vaikka ne olisivat huonoja. Siksi uusi käytös tarvitsee vahvat signaalit. Esimerkiksi tarkan ajan, selkeän paikan, pienet askeleet. Minulla oli ennen aamuisin kaos. Nyt laitan joogamaton illalla sängyn viereen. Aloitus helpottuu. Fiksua, näkyvä ärsyke. Niin, ja vieressä on lasi vettä. 2 tapaa yhdessä kuvassa. Entä vastustus? Joskus ääni sanoo, jätä, pysy mukavana. Tuo ääni suojaa meitä vaaralta, mutta se liioittelee. Voimme kiittää ja silti toimia. Uskoin sitä ennen. Tänään sanon, kiitos, kokeilen silti 5 minuuttia. Lyhyet ajat ovat kultaakin. 5 minuuttia ei ole iso riski, joten aivot sallivat sen. Kun 5 minuuttia onnistuu, halu kasvaa. Tapa kasvaa luonnollisesti. Silti takaiskuja tulee. Sairaus, stressi, loma. Moni ajattelee, että kaikki meni. Silti takaisku on vain pysähdys, ei loppu. Voi aloittaa uudestaan. Juuri niin. Kaadumme pyörästä ja nousemme taas. Yksikään lapsi ei sano, en opi enää. Silti aikuiset arvostelevat itseään kovasti. Miksi? Koska he sekoittavat tavoitteen ja identiteetin. Kun tavoite epäonnistuu, he luulevat epäonnistuvansa. Tärkeä aihe. Olemme enemmän kuin tuloksemme. Olemme oppijoita. Oppija saa tehdä virheitä. Virheet näyttävät vain, missä harjoitus vielä puuttuu. Puhutaan pienistä järjestelmistä. Esimerkiksi seurantataulukko, johon laitetaan rasti. Hyvä työkalu, jos se tuo iloa. Muuten taulukosta tulee tuomari ja ilo katoaa. Sääntö siis. Työkalut palvelevat, eivät uhkaa. Yhteenveto, motivaatio sytyttää, järjestelmät kantavat, identiteetti tukee, kuin sisäinen tiimi. Kauniisti sanottu. Seuraavassa luvussa katsomme, mikä todella tukee kasvua. Nähdään pian, pysykää uteliaina ja lempeinä itsellenne. Nyt puhumme siitä, mikä todella tukee aitoa kasvua. Totta. Moni ajattelee heti lisää työtä tai tiukempia sääntöjä. Mutta usein lempeät keinot auttavat enemmän kuin kovat suunnitelmat. Opin tämän joogassa. Aluksi halusin harjoitella joka päivä 60 minuuttia. Viikon jälkeen olin uupunut. Sitten opettajani antoi vinkin. Hän sanoi, tee 5 minuuttia päivittäin, mutta oikeasti päivittäin. Se kuulosti pieneltä, mutta muutti kaiken. 5 minuuttia oli niin helppoa, että jätin harvoin väliin. 3 kuukauden kuluttua tein jo 20 minuuttia ilman stressiä. Pieni johdonmukainen aika piti minut liikkeessä ja rakensi luottamusta. Luottamus on lannoite kasvulle. Hieno esimerkki. Se näyttää, että johdonmukaisuus on vahvempi kuin määrä.
Kyllä. Johdonmukaisuus tarvitsee kuitenkin tukea ympäristöstä. Kun opiskelin ruotsia, liimasin pieniä lappuja jääkaappiin, oveen ja kylpyhuoneen peiliin. Jokaisessa lapussa oli vain yksi uusi sana. Nämä visuaaliset muistutukset olivat hiljaisia, mutta sinnikkäitä. En voinut unohtaa oppimista, koska sana oli aina silmieni edessä. Koko asunto tuli opettajaksi. Tuo on fiksua ympäristön muotoilua. Unohdamme usein, miten vahvasti paikat muokkaavat käyttäytymistämme. Mitä muita pieniä apuja näet? Ajattelen sosiaalista tukea. Kun aloitin juoksemisen vuosia sitten, sovin tapaamisen ystävän kanssa aina keskiviikkoisin. Tapasimme puistossa säästä riippumatta. Kun olin väsynyt, hän veti minut mukaan. Kun hän oli stressaantunut, minä otin ensimmäisen askeleen. Sovittu aika teki juoksusta melkein automaattista, koska jaoimme vastuun. Yhteisö vahvistaa tapoja. Tarvitsemme siis 3 pilaria: johdonmukaisuus, ympäristö, yhteisö. Älä unohda itsemyötätuntoa. Ilman ystävällisyyttä itseämme kohtaan kaikki hajoaa. Oikein. Olin kerran sairas ja jouduin tauolle harjoittelusta. Ennen olisin moittinut itseäni. Tänä vuonna sanoin, lepo on osa suunnitelmaa. Se on hyvä esimerkki realistisista odotuksista. Elämme oikeissa kehoissa, emme sovelluksissa. Keho tarvitsee unta, taukoja, joskus suklaata. Jos sivuutamme nämä tarpeet, järjestelmä kapinoi. Itsemyötätunto tarkoittaa, että kuulemme signaalin ja reagoimme lempeästi. Monet luulevat, että itsemyötätunto on pehmeää ja hidasta. Tutkimukset kuitenkin näyttävät, että se lisää kestävyyttä pitkällä aikavälillä, koska se vähentää stressiä. Se, joka tukee itseään, jaksaa pidempään, kuten juoksija hyvällä hengityksellä. Hyvä huomio. Tehdään kuulijoille pieni lista. Ensimmäinen, pienet askeleet. Toinen, näkyvä ympäristö. 3, tuki ystäviltä. 4, itsemyötätunto. 5, riittävä uni. Uni korjaa aivot ja vahvistaa päätöksiä. 6, ilo. Kun jokin on hauskaa, se pysyy helpommin. Iloa voi suunnitella. Esimerkiksi lempimusiikki terveellistä ruokaa laittaessa. Tai kaunis vihko oppimisen edistymiseen. Pienet palkinnot ovat kuin vitamiinia sielulle. Palkitsen itseni kuukauden johdonmukaisen Ruotsin opiskelun jälkeen elokuvareissulla. Elokuva ei ole iso juttu, mutta se kertoo aivoilleni. Työ huomataan ja sitä juhlitaan. Se vahvistaa seuraavan oppimisvaiheen. Juhliminen on tärkeää. Kannustetaan kuulijoita juhlimaan pieniä voittojaan. Juuri niin. Kirjoittakaa meille, miten palkitsette itsenne. Se varmasti inspiroi muita. Puhutaanpa paineesta, Anna. Kyllä, paremmaksi pyrkimisen paine voi olla vahva. Tunnen sen, kun avaan sosiaalisen median. Minä myös. Kuvat näyttävät täydelliset kehot, kodit ja matkat. Sitten ajattelen, kotini on pieni, vatsani liian pehmeä. Vertailu on kuin jatkuva koe, jota kukaan ei läpäise. Miksi annamme tälle äänelle niin paljon voimaa? Koska se on kova ja puhuu kaikkialla. Mainokset, ystävät, perhe, kulttuuri. Joskus auttaa digipaastopäivä. Hyvä idea. Päivä ilman selailua keventää aivoja. Sitten huomaan, että oikea elämäni onkin rikasta. Siinä alkaa levollisuus. Näemme, mitä jo on. Entä jos perhe odottaa jotakin, esimerkiksi uraa tai lapsia? Tärkeää on selkeä minä. Kysyn, haluanko tätä itse vai haluaako joku muu? Sisäinen keskustelu. Kyllä.
Kutsun sitä lempeäksi itsearvioinniksi. Miten se tehdään? Istun alas ja hengitän syvään. Kirjoitan 3 kysymystä. Ensimmäinen, tekeekö tavoite minut eläväksi? Toinen, sopiiko se arvoihini? 3, voinko elää sen pienin askelin? Kuulostaa yksinkertaiselta, mutta syvältä. Aivan. Kysymykset auttavat lajittamaan ulkoisen paineen. Entä jos paine jää? Silloin harjoittelen rajoja. Ei on usein kyllä minulle. Minusta ei-sanan sanominen on vaikeaa, varsinkin töissä. Kokeile pehmeää ei-tä. Esim. Minulla ei ole nyt tilaa, ehkä ensi viikolla. Pehmeä ei, pidän siitä. Se suojaa sinua ja säilyttää suhteen. Vähempi paine on lahja molemmille osapuolille. Ehdottomasti. Vähemmän vertailua, enemmän itsearvostusta. Näin syntyy tilaa aidolle ilolle. Luulen, että monet kuulijat tuntevat nyt helpotusta. Kirjoittakaa meille, mistä vertailuista haluatte luopua. Seuraavassa luvussa puhumme, miten valitsemme aikomuksen emmekä täydellisyyttä. Kyllä, ja pienempi paine antaa energiaa luovuudelle. Kun pää ei taistele, se voi leikkiä. Huomaan olevani luovin, kun tunnen oloni turvalliseksi, en kiireiseksi. Turvallisuus kasvaa pienistä onnistumisista. Muistatko ensimmäisen itse tekemäsi suomalaisen ruuan? Oi kyllä, Karjalan piirakat. Ne olivat möykkyisiä, mutta olin ylpeä kuin lapsi. Juuri tuo ylpeys on luonnollista motivaatiota ilman vertailua. Näin syntyy kierto. Vähemmän painetta, enemmän rohkeutta, enemmän toimintaa, taas vähemmän painetta. Eikö? Juuri niin. Tervetuloa lukuun 7. Tänään puhumme aikomuksista, emme täydellisyydestä. Täydellisyys kiiltää, mutta usein jumittaa. Aikomus antaa suunnan ilman kahleita. Mikä ero on? Täydellinen tavoite on kova. Aikomus on pehmeä ja selkeä. Juuri niin. Tavoite voisi olla juoksen päivittäin 10 kilometriä. Aikomus sanoo, liikutan kehoani ilolla. Aikomus sallii vaihtelun. Välillä juoksen, tanssin tai vain kävelen. Se sallii myös tauot. Asenne pysyy, vaikka suunnitelma horjuu. Kerron tarinan. 2 vuotta sitten halusin puhua ruotsia täydellisesti. Asetin tavoitteen. Ei virheitä 6 kuukauden jälkeen. Jo 3 viikon kuluttua tunsin stressiä. Jokainen pieni kielivirhe oli tappio. Välttelin keskusteluja, koska häpesin. Sitten muutin strategian. Uusi aikomukseni oli. Jaan ajatuksia ruotsiksi mielelläni. Virheet ovat askeleita. Tällä aikomuksella puhuin enemmän. Ruotsini parani, koska paine katosi. Se oli vapauttavaa. Hieno kokemus. Minulla oli sama meditaation kanssa. Tavoitteeni oli istua hiljaa 20 minuuttia päivittäin, täydellinen keskittyminen. Viikon kuluttua nukahdin tai laskin minuutteja. Sitten muutin kaiken. Aikomukseni oli, pysähdyn päivittäin hetkeksi ja hengitän. Joskus istun 5 minuuttia, joskus kuuntelen hengitystä kävellessä. Harjoitus on joustava ja elävä. Tarinoistamme näkee, miten aikomukset luovat tilaa. Ne mukautuvat todellisuuteen. Kyllä. Aikomukset perustuvat arvoihin, eivät lukuihin. Arvoliike, arvoläsnäolo, arvooppiminen. Miten luodaan hyvä aikomus? Ensin valitsen yhden arvon, sitten liitän siihen yksinkertaisen teon. Vaalin ystävällisyyttä kiittämällä päivittäin jotakuta. Kielen on oltava positiivista. Ei, en halua olla laiska, vaan liikun mielelläni. Myönteiset lauseet aktivoivat aivot paremmin. Ne luovat selkeän kuvan. Ne myös ehkäisevät syyllisyyttä. Syy syntyy usein kielloista.
Aikomus kutsuu, ei kiellä. Aikomusta voi tutkia kuin kasvia. Kasvaako se? Kaipaako se vettä? Säädämme ilman draamaa. Tehdään pieni liveharjoitus. Valitse yksi arvo, vaikka rauha. Muotoile sitten aikomus 80 sanalla. Esimerkki, annan illalla 5 minuuttia hiljaista lepoa. Paina nyt tauko, kirjoita lause ja jatka kuuntelua. Tervetuloa takaisin. Huomaatteko eron? Aikomus tuntuu pehmeältä, mutta voimakkaalta. Se tulee sisältä, ei ulkoa. Se on teidän lause. Vinkki vielä, tee aikomuksesta näkyvä. Pieni symboli puhelimen taustalla muistuttaa hellästi. Tai tarra peilissä. Näin aikomus näkyy, muttei huuda. Täydellinen tässä tarkoittaa sopivaa, ei virheetöntä. Juuri niin. Luovumme pakosta, saamme sopivuuden. Haluan rohkaista kuulijoita. Jaa aikomuksesi ystävän kanssa. Yhdessä kasvu on hauskempaa. Jos haluatte kirjoittaa meille, iloitsemme. Esimerkkinne innostavat muita. Lopuksi tärkeä huomio. Aikomukset muuttuvat elämän mukana. Se ei ole epäonnistumista, vaan kehitystä. Liikeaikomukseni oli viime vuonna juoksu. Tänä vuonna se on kiipeily. Sama arvo, uusi muoto. Joustavuus suojaa turhautumiselta, joka on jäykkä, katkeaa helposti. Kuin puu, juuret syvällä, oksat taipuvat tuulessa. Kauniisti sanottu, suljemme tämän luvun näin. Seuraavassa osassa palaamme suureen kuvaan. Tule omaksi itseksesi, älä toiseksi. Pysy mukana, hengitä rauhassa ja luota sisäiseen suuntaasi. Lähestymme matkamme loppua. Nyt tärkein kysymys. Kuka olen oikeasti? Juuri niin. Paras versio ei ole vieras kuva. Se on todellinen kasvosi, selkeä ja ystävällinen. Moni etsii esikuvia. He kopioivat muotia, ääniä ja suunnitelmia. Kopiot tuntuvat usein tyhjiltä. Totta. Yritin ennen elää kuin urheilullinen kollegani. Sama ruoka, sama rytmi. Se väsytti minut. Halusin kerran kuulostaa suomalaiselta uutisankkurilta. Harjoittelin hänen aksenttiaan. Ystävät nauroivat, koska se kuulosti oudolta. Nämä esimerkit näyttävät sen hyvin. Kun esität toista, menetät energian ja ilon. Mikä auttaa palaamaan itseeni? Minulle se on hiljaisuus. Kävely ilman kuulokkeita. Minulle se on päiväkirja. Kun kynä liikkuu, oma ääneni ilmestyy paperille. Ehkä kysymme kuulijoilta. Milloin tunnet olosi aidoksi, maalatessa, kokatessa, laulaessa? Hyvä kysymys. Kirjoitakaa meille hetkenne. Ne muistuttavat muita helpoista sisäpoluista. Vielä yksi kohta on kehotunto. Kun teeskentelen, niskani jännittyy. Aitous tuo tilaa. Keho ei valehtele. Pienet jännitykset kertovat sisäisestä ristiriidasta. Teen silloin lyhyen venytyksen. Kysyn. Elänkö nyt omaa tavoitettani? Kaunis tekniikka. Keho, sydän ja pää ovat tiimi. Jos yksi kärsii, koko tiimi hidastuu. Puhutaan identiteetistä. Monet määrittelevät itsensä työn, aseman tai tykkäysten kautta. Se on hutera pohja. Identiteetti kasvaa syvemmältä. Se voi olla arvoja, uteliaisuutta, huumoria ja myötätuntoa. Nämä juuret kantaavat myrskyssäkin. Olen oppinut, että huumori auttaa minua. Kun teen virheitä, nauran ensin ja opin sitten. Huumori näyttää rauhan itsensä kanssa. Se sanoo, olen ok, vaikka jokin menee pieleen. Todellinen kasvu ei ole tunneli. Se on puutarhapolku mutkineen.
Joskus näet kukkia, joskus multaa. Tärkeää on, että polku on sinun. Sinä päätät tahdin, suunnan ja tauot. Se kuulostaa vapauttavalta. Ei vierasta ajastintaa, ei vierasta vertailua, vain omat askeleesi. Samalla olemme osa yhteisöä. Aitous yhdistää syvemmin kuin täydellisyys. Ihmiset aistivat sen. Kyllä. Kun puhun avoimesti kielivirheistäni, kukaan ei naura pahasti. Ihmiset auttavat mielellään. Rohkeus tekee rehelliseksi. Rehellisyys kutsuu tuen. Täydellisyys usein karkottaa. Kuulija kirjoitti meille viime viikolla ja pelkäsi kritiikkiä. Mitä neuvomme hänelle? Ensin kuuntele, sitten suodata. Rakentava palaute ravitsee, terävät sanat voivat lähteä. Valitset itse, mitä säilytät. Tämä on kuin sisäinen kompassi luvussa 2. Tietoa tulee ulkoa, päätös syntyy sisältä. Aivan. Sisäinen tila on arvokas. Päästä sisään vain se, mikä vahvistaa sinua. Ajattelen kuvaa. Olet talo. Vieraat saavat tulla, mutta sinä asetat säännöt. Kaunista. Jotkut vieraat viipyvät hetken. Toiset jäävät ystäviksi. Jotkut eivät pääse sisään. Kaikki on ok. Kun olemme itsemme, juhlimme monimuotoisuutta. Jokainen tuo elämään oman värin. Ja yhdessä syntyy värikäs kuva. Paljon kauniimpi kuin yksivärinen normi. Uusi vuosi ei ole kilpailu, vaan kutsu. Näytä värisi. Kyllä. Maalaa, laula, opi, lepää. Kaikki ovat osa todellista ilmaisuasi. Entä kun kompastumme? Muistamme. Takaisku ei tarkoita, että olen väärä. Se tarkoittaa, että kasvan. Puu pudottaa lehdet syksyllä. Kukaan ei kutsu sitä epäonnistumiseksi. Se kerää uutta voimaa. Vahva kuva. Toivon, että kuulijamme pitävät sen sydämessä. Ehkä kiinnität lehtimerkin työpöydällesi. Hiljainen kyllä luonnolliselle rytmille. Tämän luvun päätös. Paras versio olet sinä, ilman naamioita, sydämellä. Ja uusi vuosi on kenttä sille. Ei kilpailu, vaan tanssi. Seuraavassa luvussa vedämme kaiken yhteen ja sanomme hei hei. Nähdään pian. Olkaa ystävällisiä itsellenne ja väreillenne. Mielestäni se oli kaunis loppukuva. Tiivistänkö lyhyesti, Anna? Ole hyvä, tee niin. Olemme tänään käsitelleet paljon. Ensin puhuimme muutostoiveesta, joka on vahva vuoden alussa. Kysyimme, tuleeko toive rakkaudesta vai pelosta. Sitten määrittelimme parhaan version uudella tavalla. Ei täydellinen, vaan arvoihin sopiva. Huomasimme, että tunteet kuten ilo, pelko ja syyllisyys ohjaavat tavoitteita. Motivaatio sytyttää, mutta tavat ja yksinkertaiset systeemit kantavat. Hyviä apureita ovat pienet askeleet, tukeva ympäristö, yhteisö ja itsemyötätunto. Näytimme, miten vertailu ja ulkoinen paine hidastavat ja miten aikomus vapauttaa. Myöhemmin muistimme, että kasvu pysyy merkityksellisenä, kun se on rehellistä ja joustavaa. Tavoite on ymmärtää itseä paremmin. Ei tulla kopioksi. Jokaisella on oma värinsä, rytminsä ja nopeutensa. Takaiskut ja tauot kuuluvat polkuun. Korostimme myös kehon viestejä, huumoria, kiitollisuutta ja pieniä juhlia energianlähteinä. Lopussa on selkeä lause. Ole ystävällinen itsellesi, seuraa sisäistä kompassia ja ota uusi vuosi lempeänä kutsuna oppia. Näin syntyy polku, joka on realistinen, lämmin ja kestävä. Se elää uteliaisuudesta, kärsivällisyydestä ja rohkeudesta aloittaa yhä uudelleen. Silloin henkilökohtainen kasvu on lempeä seuralainen, ei ankara tuomari.
Kiitos Mika selkeästä yhteenvedosta. Tunnen nyt rauhaa ja motivaatiota. Minä myös, Anna. 5 minuutin jooga-esimerkkisi inspiroi minua. Huomenna kokeilen sitä omalla tavallani. Rakkaat kuulijat, ehkä teillä on nyt pieni idea mielessä. Kirjoittakaa se ylös, antakaa sille ilmaa ja aloittakaa. Pikku teko on voimakkaampi kuin valtava suunnitelma. Älkää vertailko itseänne, juhlikaa jokaista rehellistä yritystä. Jos joskus ei onnistu, hengittäkää ja aloittakaa uudelleen. Olemme kaikki aloittelijoita jossakin, ja se on ihan ok. Kiitos, että jaoitte aikaanne kanssamme tänään. Jos teillä on kysymyksiä tai tarinoita, kirjoittakaa meille. Luemme jokaisen viestin tarkasti ja otamme aiheitanne mielellämme tuleviin jaksoihin. Seuraavaan kertaan toivotan teille rohkeutta, huumoria ja paljon ystävällisiä hetkiä. Odotan jo innolla seuraavaa tapaamistamme täällä podcastissa. Sillä välin liikkukaa, naurakaa usein ja olkaa lempeitä itsellenne. Kirjatkaa ylös pieniä edistysaskeleita, juokaa vettä, nukkukaa hyvin ja kuunnelkaa sisäistä ääntänne hei hei ystävällisesti. Ja muistakaa, jokainen päivä tarjoaa minuutin ystävällisyydelle, hengähdyksen selkeydelle ja askeleen omalle polulle.